Niin, heipä hei kaikki katsojat siellä. Meillä on jännä hetki tässä Jonnan kanssa. Niin, Jonna on tämmöisen pelin mulle suositellut ja tuota, ihan aletaan kuule pelaamaan. Haluatko sä kertoa, miten tää on mennyt? No tässä on nyt mitenköhän monta tuntia me ollaan tässä yritetty päästä vauhtiin. Kun tässä on niinku, mulla on 3 näyttöä, ja sitten kun on Audacity, OBS, tämä ruumi, Steam, mitä vielä? Discordi, ja sitten vielä VLC-plauerit ja kaikki. Ja aina, että nyt sä striimaat mulle väärää, striimaa oikeaa, sammuta. Kuinka monta kertaa on aloitettu uudestaan nauhoitukset ja Discordit ja kaikki. Kun ei vaan onnistu. Kato, kun on torvelo toisessa päässä. Ei sanota, kummassa päässä on torvelo. Joo, sanotaan näin, että hieman oli teknisiä vaikutuksia kyllä tuossa. Oli. Hieman oli semmoinen tunnelma, että tästä ei tule tänään mitään. No niin. Mutta nyt ollaan siinä pisteessä, että molemmat nähdään ja molemmat kuullaan ja nauhoitukset on päällä. Mä aion lukita sut huoneeseen. Miten jännää. Mulla on ahtaan paikan kammoja, suljetun paikan kammo, niin saa nähdä mikä tulee. No niin, ehkä tulee 3 minuuttia pitkä video, joka alkoi tuossa hetki sitten ja loppuu siihen, kun sä kiljut paniikista, niin, kun suljet huoneeseen. Joo, ja vaan sinne hei hei. Hei, kiitos, että katsoit. Niin. Uskalletaanko me painaa tuosta jo New Game heti saman tien? Annappa mennä. Jännää, mitä nyt tapahtuu. Jaha, minkäs näköinen arkku siinä on? Tutoriaali, klik. Jaha, eli se nyt kertoo meille ensin jotakin. Tässä on varmaan jotakin, mitä pitää täällä ratkoa sitten jotakin. En tiedä, katsotaan. Painetaanko siitä raakasti? Anna mennä. Eikä, mä voin sen verran pohjustaa tätä, että sulla on tässä tämmöinen vempele, tämmöinen laatikko. Okay. Ja sun pitää saada ratkottua tässä olevia tämmöisiä arvotusjuttuja tai tehtäväjuttuja, että sä pääset eteenpäin ja lopulta pois täältä huoneesta muistaakseni. Joo. Ja tuossa se opettaa sulle, että miten sä voit niin kun, toimia. Että sun pitää tuplaklikata semmoista kirjekuorta tuon, tää on ilmeisesti kassakaappi nimeltään tää juttu. Sen päällä olevaa, eikä sun pitää jotenkin pyöritellä tätä varmaan. Niin. Joo. Pitääkö se nyt heti tehdä se? No, voidaan tässä kyllä istua 30 minuuttia. Ei vaan! Minäkin, että... Ei! Kun mä jäin kato heti katsomaan näitä kuvioita ja kaikkia tämmöisiä. Eli nyt mun pitäisi osata tästä jotenkin pyörittää tätä, niinkö? Kyllä. Onko se vasti, vai millä tätä tehdään? Miten tätä? Sä voit kokeilla. Mitä tapahtuu eri asioista? Ei näistä ainakaan, sitten pannaan nuolinäppäin, mistä ei tapahdu myöskään mitään. Kokeilepa hiirellä tehdä eri asioita. Kato, hiirihän tätä pyörittää. Vilkastaas, minkä näköinen tässä on. Elikkä tässä ei ole ainakaan mitään kirjekuorta. Nähdäänkö me tänne? Kato, tuolla on ilikaati. Otetaan tuplaklikki. Ja nyt me... No niin, mitä siinä luetaan? Elikkä mä tiedän, että... Please excuse the mess. Okei, sotkua on. Taloudenhoitaja tai mikä se kotiapelainen hylkäs. Okei, ja the answers you seek are inside this box, along with something else. Jotakin ne sanoo, ei ollut, could never be built, ei pystynyt rakentamaan, tai mitä tässä nyt tarkoitetaan. It is the only one in existence. Existence! Miten se sanoo? Kyllä. And it is the key to incomprehensible power. Tämä kassakaappi on rakennettu to keep it from lesser minds, okei? Okay? Sitten I have
every fate, se uskoo täysin minuun, että mä pystyn ratkaisemaan ne. Ja sitten sä olit aina niin se fiksu kaveri. Ja sitten tällä, elä selitä, tällä avaimella, I gift you one parting favor. Keep this eyepiece with you always. Without it, you are all. Elikkä, no niin, tää on oltava koko ajan hollissa, muuten tulee ihan sokeaksi. The stakes are higher than you could possibly imagine. Okei, mä katson täällä on 242. Tämmönen numero näkyy tässä. Otetaanko tämä nyt tästä? Missä sä näit 242? Tässä. Tuollakin. Joo, hienosti sanot, että tässä. Ja niin kuin. Okei. Täällä on tämmönen munankuva, tai mikä tämä on tässä näin. Siellä lukee 242. Pitäisi panna heti mieleen. Pitäisiköhän tässä olla paperia ja ruutupaperi, kato. Kirjoittaa. Sä voit ottaa ruutupaperin. Mä otan, kato, muuten mä unohan. 242 sanotaan tuolla. Postimerkissä. Niin, onko se postimerkki? Eikö se ole kirjekuoren postimerkki? Niin, just. Jostain syystä mä en näe sun hiiren kursoria ilmeisesti, mutta kai se tallentuu sinne OBS:n puolelle niin. Ehkä. Täällä a small press menee mun kii täällä näin. Noniin, kuitenkin. With animal motive. Eli siinä on nyt joku tämmönen okapi. Mikä kaurissa. Elukan kuva. Niin, okei. Okay. Mitä sitten tehdään? Klikkaapa ihan vaan. Pyöritä kantta. Missä on kiihouli? Siellä mistä vilahti. Löytyy kiihouli? Rasian sivussa. Tuossa on toi pyörylä. Niin kun paikat siihen tuon. Ei tässä mitään. Ai tähänkö? Jaa, katoppa tuonne nyt sitten se kii. Otetaan kii tuonne ja kliks ja pyöräytä. Vielä. Varmistan, näkyyhän OBS:n puolella sun hiiren kursori. Kyllä näkyy. Aika okei, tumma hyvä. On näyttö kyllä. No. Joo. Feed me and I shall survive. Give me drink and I shall die. Eli anna mulle ruokaa, niin mä selviän, mutta annappas juomaa, niin mä kuolen. Niin. Aika siinä jännä. On sun arvotus. Eli se on nyt tuota... Joku, mihin ei saa vettä laittaa. Mutta ruokkia pitää. Niin. Mutta tässä pitää... Joo. Tälle pitäisi nyt jotakin varmaan... Mitä? Curious eyepiece. Joo, se käski sua poimimaan tuo esineesiin. Okei, tuliko se talteen johonkin? Nyt se on täällä oikeassa reunassa. Jos sä klikkaat sitä sieltä, niin sä laitat sen tavallaan sun päälle. Noin. It doesn't do anything. Perhaps something is missing. Okei, okay. What does the note say? Elikkä siihen pitää laittaa jotain. Mutta ei vettä. Double click on to focus on the note. Pystytkö sä kääntää sitä? A riddle. Ratkaisu pitäisi olla täällä. Right click to zoom. Aha. Vastaus on jossain niin kuin, jutun päällä. On the safe. Talismaan. Sä voit zoomata aina lähemmäksi käsittääkseni, jos tuplaklikkaat. Niin. 1207. Bespoke safes for the century. Guildford, England. Mikä tuo on tuossa? It might be able to unscrew. Jos sulla olisi jotain, millä... Eihän se tämmöinen voisi... Tarkit jonkun meisselin kaltaisen niin, siihen. Guaranteed. Thief! And fight. Niin, joo, kyllä. 1807 pitää muistaa tuo, mutta tähän pitää olla ruuvimeisseli. Kyllä. Milläs mä menin taaksepäin nyt sitten? Oikea klik taisi olla. Mutta tuolle tarvittaisi jotakin varmaan. Katsotaan muistatko, vielä. Mitä se sanoi siitä avaimesta?
Älä hukkaa avainta ikinä. Tuo pitää ottaa mukaan. Ota tämä takasi. Miten mä sen saan? Mä en ole muuten varma, saako sitä vielä tässä vaiheessa, mutta tuli vaan... Mä oon pelannut siis tämän vuosia sitten läpi ja mä en muista oikeastaan mitään. Pitääkö tämä kansi panna nyt kiinni, että sen saa pois ton avaimen? Ehkä. Siinä on ne kirjatkin. Some of dust, I don't think. Katsopa sen kaapi eri sivuja vielä. Kato, täällä lukee Bradford. Joo. Tuolla on noita... joku jännä muoto tuossa kohtaa. Joo, mutta se sanoo, että luultavasti näistä kirjoista ei ole apua tässä jutussa. Joo. Niin. Zoomaan vaan kauemmaksi ja katso sitä kaappia niin kuin sivuilta eri puolilta. Siellä on niitä sivuilla aina eri asioita. Tässä on saranat. Niin tämä pitäisi aueta tästä. Kyllä. Vilkaisepä ne muutkin sivut vielä. Nämähän semmoinen yleiskatsaus, mitä täällä on. Tuossa on joku ihme viiva välissä. Mulla närästää. Koko ajan tulee sappea kurkkuun. Oi ei. Joo. Katoppa kaapin noita... Ja. Tai ei, noita jalkoja. Kato. Joo. Fire kolmio. Earth. Ja... mikä sitten on? Water. Elä anna vettä sille, se sanoo. Mutta saanut. Feed me. Mikä voisi olla semmoinen asia? No ei nyt. Voiko se olla ilma, mutta ei se ole mitään feedia. Mm-hmm. Eikä tulta. Earth. Tuli ei kyllä tykkää vedestä. Ei niin. Mutta tulta pitää ruokkia. Ai, sitäkö se tarkoittaa? Miksi sä kokeilepa zoomata siihen tulijuttuun. Miten mä zoomaan? Näin. Tuplaklik. Noniin. Puu, mutta vesi panee sen autti. I guess I should give it a puu. Aivan kummallinen vanha avain. Katoppa, no minkä niin. Näköinen. Joo. Sitten. Jotakin epätavallista on tässä avaimessa. Sitä pitäisi katsoa vähän tarkemmin. Voit pyörittää sitä. Okei. Tästä tulee joku kuvio, että sen voi työntää johonkin. Kyllä. Mistä sä löytäisit jonkun paikan, mihin se laittaa? Without the lens, it's just an ordinary eyepiece. Kokeilen. Sun pitää löytää linssi siihen sun välineeseen, niin. Ai jaa, niinkä. Okay. Mä luulen, että se saattaa löytyä sillä avaimella, minkä sä äsken löysit. Joo, mutta katoppas nyt, kun tässä on pieni ongelma, että mistä se reijän löytää sille avaimelle. Onko se tässä kaapissa kuitenkin? Täällä se täytyy jotenkin olla, mutta eihän täällä ole sen näköistä roikkoa. Eihän ole. Katsotaan sitä vähän lähempää. Tuossa on joku... Katsoin neliö siinä, tai suorakulmio siinä ylhäällä. Katsotaan, mä ajattelin, että pystyykö tätä siirtää. Ei. Eihän sitä nyt voi vaan tuolla työntää sinne, että... Ei. Mut tuossa on toi ympyrän päällä on toi... suorakulmio-asia. Kokeilpa zoomata siihen, onko siinä jotain, onko se joku luukku tai... Tätä mä yritän tässä kattoakin. Okei. Okay. Mutta se ei mene lähemmäs. Miksei se mene lähemmäs, vaikka mä painan tällä lailla? Ah, ehkä se ei sitten ole mikään. On se varmaan. Mutta on vaikea, kun mä en näe sitä sun hiiren kursoria, niin on varmaan... Ai jaa, se on kyllä typerää. Joo. No? Joka ehkä se on joku eri... niin kuin... kohta sitten, mistä meidän pitää. Joo. Katsoppa niitä sivuja. Eihän sitten voi olla joku, niin kuin, että sä käyt sillä avaimella avaamassa ihan tykkänään. Onko täällä huoneessa muita asioita kuin tämä kassakaappi? Mun käsittääkseni me ollaan tässä pelkästään tämän
Okei. Lähellä. Okei, selvä. Se on yksi sivu, mitä sä et ole hirveästi katsonut vielä. Okei. Alaosa. Pystyykö sinne alas katsomaan? Ei tänne alas. Ei, mutta se siitä eteenpäin. Okei, tämä on samankaltainen. Sielläkin on tuommoinen luukku. Niin onkin. Katoppas, niinhän se onkin. Aha. Katoppas, siellähän sille no paistaa. Niin. Nythän me ruvetaan keksimään sille asentoa tietenkin. Kyllä. Spiraali pitäisi olla. Pitää avata se avain sillä isoksi ensin. Elikkä nyt meidän pitää katsoa se varmaan niinku... Jos se menis näin... Tai oikeastaan katsoa se sieltä toisesta päästä, koska se etupää on niinku se, mikä ratkaisee. Kato, kun tätä voi pyöräyttää miten vaan. Joo. Niin, mutta niinku, että sinne... Koska siinä on se spiraali. Mutta sun pitää saada se sinne eteenpäin niinku... Tämä se spiraali. Mikä ihmeen spiraali? Tämä näin. Tämä näin. Tämä pitää saada tuonne eteenpäin. Aivan. Joo. Mutta miten se saadaan? Se pitää pyörittää näin kautta. Ei se pyöri. Se pyöri vain tämän verran. Onko se sitten tossa? Joo, laita siellä äsken toiseen asentoon. Meneekö se tässä sitten kuitenkin? No niin, sitten menemme takaisin. Avain tulee. Ja pökkää. Mistä okei, suunnasta sinne pitää mennä? Elikkä se sanoo vaan, että älä yrittä. Okei, se ei ole oikeassa asennossa sitten vielä. Kokeilpa vielä pyöräyttää sitä niinku eteenpäin. Se ei mene tästä niinku enempää. Ja sitten toiseen suuntaan. Ei, vain nämä kaksi kylkeä tulee näkyviin. Entäs mä käännän tämän? Itse niin. Aivan. Katsotaas nyt sitten. Ei ole tuonne päin. No mitä ihme? Voiko se olla näin? Tossa asennossa me kai yritettiin äsken. Kato nyt. Se periaatteessa on toi. Ei kookki. Joo. Vai miten päin se on? Ootapas nyt, mistä me nähdään se. Hetkinen, se on toisen kätisestikkö. Eli se pitää tulla mitä näin. Sitä saa vielä pyöräytettyä jotenkin? No reikä on väärinpäin, niinkö? Joo. No niin, pyöriähän se. Nyt se pyörii. Vielä. Ei pyöri, kato. Se pyörii justiin tuolla. Nyt meidän pitää taas kääntää jotenkin. Kato. Onko nyt oikein? Ei, tämä ei näytä samalta. Kato, se pitää olla tuonne eteenpäin se juttu. Niin, ei, mutta... toiseen suuntaan. Ei se mene, se ei mene. Se menee vaan tui. Sitten mä käännän tätä avainta. Tää näyttäisi niinku oikealta, mutta... Mut se pitäisi olla päinvastoin. Ei oo, sehän on oikee. Katoppa nyt. Tuossa. Vasemmalle päin lähtee kiertämään. Mut kun sä katot tuosta... Sä katot avaimen päästä. Niin. Eli onko se peilikuva vai? Eikö se ole peilikuva? Sehän on peilikuva, kato sähän. Ymmärrät sen nyt. Mm. Nyt sä saat pyörättyä sitä oikein päin, joo. Ja vielä samalla tavalla pyöräytät. Ei. Kato, se ei mene. Onko tässä joku, mitä pitää ymmärtää? Pystytkö sä pyöräyttämään sitä jotenkin muuten kuin tuolla tavalla? Mitä tapahtuu? Mihin me mentiin? Menit pois sieltä. Eli se pitää olla näin. Eihän se pyöri niinku... jollain muulla tavalla. Miksi se avautuu vaan noin? Siksi, koska tämä on... Tällainen, että ei ihan idiootit pääse läpi. Voiko tässä olla jotain muuta, mistä se niinku... Kokeilepa nyt vaan ihan tuossa asennossa. Tiedän, että se ei ole oikea, mutta työntää sinne. Tuleeko se jotain virheilmoitusta tai... Mikä se pitää olla siihen zoomattuna?
Miksi se tulee tämän näköisenäkin, että tämä, on, niin kuin, tämä asento on näin? Joo. Eihän se pidä sitten olla niin, että mä käännän täällä. Ei, tuo vaan näkymä. Okei. Okay. Mun mielestä. Joo, ei oo. Pyöräytäpä se vielä siihen toisella tavalla. Siis se ite juttu. Tässä on aina. No anna se olla siinä toisessa asennossa. Ei tämä, vaan se toinen. Ja kokeillaan nyt vielä. Ei. Hetkinen, miten sä raahaat sen siihen, että entä jos sä vaan klikkaat kerran siitä, niin se tulee tähän, okei. Okay. Joo. Joo. Jos sä klikkaat sitä meidän itse lukko kohtaa siinä. Se liikkuu vähän tuo juttu vielä. Kokeilepa nyt. Nyt. No niin. Nyt. Se ei ollut tarpeeksi. No niin, sitten. Ei ollut auki. Okei. Kato, mitä sieltä löytyy. No niin. Tappa se. Kaiverrettu metallipelti tai pala. And looks like it should could be used as a French. Aha. Niin meillä oli se joku meillä juttu. Meillä on tämä näin. Nyt mennään katolle. Oliko se katolla? Ei, kun jollain sivulla. Okei. Okay. Ei tämä sivu, vaan siellä. Se talismaani ruuvi. Siitä. Eiköhän avata pois. Mm-hmm. Noin. Ja sieltä. Se on se linssi. No niin, nythän me lähdetään kuule täyttämään sitä yläkertaa, eikö niin? Minne se linssi meni? Se meni siihen laitteeseen. Oh! Ahaa! Katselepa nyt ympärillesi asioita. Tässä matossa lattiassa on tuollainen asia sama, mikä tässäkö. Joo. Eli tässä on nyt piirretty tollanen kuvio. Katselepa ihan ympärille ensin, että onko mitään muuta huomaa siellä. Jos siellä on kanssa. Tuolla on myös. Joka paikassa ja tuossa purkissakin on kaikkea. Joo. Tuossa on joka jalan alla on tollanen pyörylä. Ja ne on keskenään erilaiset. Tämä on nuo S-kuviot. Ja. Siellä on tommonen. Okei. Okay. Tuolla on tommonen hirvenpää. Tuolla on joku, mikä tuossa on tuo sarvet tai jotain. Ja tuolla on jotakin roskia. Täällä no, on niin. Monimutkaisempi kuvio. Eikä sillä sivulla, mikä äsken oli tulossa näkyviin. Niin kun siinä on tuo sama kuvio, mitä tuolla jutun päällä on. Niin siinä on kato tuo pieni luukku, mitä me äsken yritettiin zoomata siihen. Niin mä luulen, että se on nyt meidän juttu, mitä pitää tehdä ehkä. Tarkoitatko tätä? En tiedä, mihin osoitat. Aivan! Siis tarkoitin tätä näin, tätä keskellä olevaa tätä, missä tää. Justiinsa sitä. No niin. Aivan. Tänne tarvitaan nyt joku. Onko se avain siinä toisessa asennossa? Onko? Ehkä. Ei, täällä on tämmönen iso. Kokeilepa silti. Käännä avain. Kumpikohan asento se nyt on? Katoitko? Se on varmaan tää nyt. Aha. Jonna, sä oot fiksu. Upeaa. Nyt täällä on... Mitä sä sanot mulle? Mitä? Sano jotain. Se kirjoitti jotain tekstiä. Sano uudestaan se teksti. Eihän halua. Kerro. Klikkaa vaan kerran siitä keskeltä. Ei se kerro nyt mulle mitään. Äsken selvästi noniin. Rupesi juttelemaan, mutta nyt tuota...
mä jäin kiinnittämään tänne huomiota, että kun tää iso ratas, mikä täällä menee, siinä on niinku siellä sun täällä, kato, tommonen ratas. Se pitää saada pyörähtämään niinku nämä kaikki sillai kivasti sitten, ilmeisesti. Aivan. Mikä on tämän idea? Nyt se sanoo. Siinä se meinaa sanoa jotain sulle. Mitä se teit äsken? Näyttäisi pyörivän, mutta siellä ei ole mitään merkkiä, että miten, mikä on oikea asento. Ai niin, aha! Elsewhere. Okei. Tai toisella tavalla katso. Tuota. Mä kokeilen ensin niiden pyörimistä. Pyöriikö ne? Miten ne nyt yleensä pyörisi sitten? Mä luulen, että sun pitää ensin löytää se keino nähdä siinä jotain muuta. Okei, otetaanko tämä näin taas tähän käyttöön? Aha. Eli sieltä pitäisi nyt löytyä tällaiset jutut. Sun pitää tuo kuvio pyöräyttää kuntoon. Niin tämä! Voi niin. Itsin taukki, kun mä en tajunnut. Niinhän se onkin. Tämähän siitä pitää tehdä tietenkin. Okei, mutta... Zoomaappa lähemmäksi siihen. No niin. Sitten vaan pyörittelemään. Pitää katsoa, että missä on tollaselle sopiva kohta. Tuo ei sovi. Tuo voisi sopia ehkä. Voisiko? Aha. Noin. Nuo on silloin paikallaan, Mutta sitten aletaan tänne. Tämäkin näyttäisi ihan hyvältä. Mutta tämä ei. Tämän pitää pyöriä. Mitä varten sä et nyt pyöri? Eikö tätä keskimmäistä voi pyöriä? Mä luulen, että se keskimmäinen on se, minkä mukaan pitää ne muut voi laittaa. Että. Olipa perseestä. Ootapa nyt. Jos tää on näin, niin pitää saako näitä kaikkia kerralla pyörimään? Ei tietenkään saa, vaan se pitää nyt vaan lähteä. Se pitää näin lähteä tekemään. Ja sittenkö tämä viimeinen? Onko se suuri? Hui, että kun mä säikä! Mulla ei naama kato niin lähellä tota TV:tä, että voi että! Piti aina vaan lähemmäs ja lähemmäs mennä, kun oli niin jännää. No niin, aukea! Mitäs täältä löytyy? Aina vaan lisää juttuja. Koitais... Tuonne tarvitaan se avain. Kato, tuolla on se avain. Kyllä. Eikö? Sä pääsit ensimmäisen chapterin läpi. Okei. Okay. Haluatko sä, että tää jakso on pidempi vai haluatko lopettaa tähän vai miten? Tämähän on nyt jo siis niinku... Tämähän on jo nyt yli puoli tuntia tämä homma. Niin. Stopataan tähän ja katsotaan seuraavassa jaksossa, miten tää juttu jatkuu. Kiitoksia Jonnalle. Kiva, kun olit mukana. Jee, jee. Heipä hei. Hei.